Yeah, Anna mun olla se, miksikä mä halusin tulla. Anna mun antaa se kaikki, mitä on mulla. Mä tarvin maa liian vaikeisiin hetkiin, kun on ressun täytyy totuutta aina etsiä. Anna mun säilyttää tätä tietoa mun sisällä. Se sama tieto kuin esi-isillä. Me ollaan kaikki erilaisia, ressussa oot yksin meistä, kaikki jutut aina hallussa. Nuori, tyylikäs ja nerokas, ne sanoo, että mä puhun vaan kirjoista, kokeista ja koulusta. YTL kysyy, luulet, että sä ansaitsevas L, sanoin hell yeah, vai tarjot teko enemmän? Tää ei tuu poistuu täältä koskaan. Ressut on ikuisia. Ja mä lupaan pysyä aitona ja aina rokkaa koskaan. Ressut on ikuisia. Ressut on ikuisia. Täällä jälleen 3 vuotta kyppei perän jälkeen. Kutsu hikkipilus, kukaan mukaan vetää tälleen. Etisläiset, sykkiläiset, norssit, no. Tää on Ressun lukio ja meidän Abi Show. YTL kun pistä rajoi, tuonne lassa korottaa. Vai koperoi näillä rajoilla, mun huuput ei voi pudottaa. Laki suoraan, työni teen ilolla. Vähän sluivailuun, mut velvollisuuteni kunnialla. Vetä aina kyvät, päästä läpi kympein. Ressu! Skilli vaan on valmiiksi meil. Vähän väsyttää, kun en on nukkunut vuoteen. Ratkaisuna pikittänyt kofeiini suoneen. Saatan lukea luma tai humanisti-aineita. Pärjää joka tapauksessa, en ota paineita. Suotta mulkata, tää on vaan meillä tapa. Vaikkei aina onnistu, onneksi on ystävä turvana. Tää ei tuu poistuu täältä koskaan. Ressut on ikuisia. Ja mä lupaan pysyä aitona ja aina rokkaa koskaan. Ressut on ikuisia. Ressut on ikuisia. Luin kokeisiin, niin taas yöunet meni. Silti opettaja täydestä 10 onnitteli. Joudun kirjoittaa 500 esseitä. YTL yrittää, mut ei pysäytä meitä. Kuuluu terveellistä bahia, kiitos Arille siitä. Muistan onko ainakin 100 desimaalipiistä. Päivää ennen kirjoituksia ruttiksessa rällä. Kädessä kiinnilasen kirjoitan 8 L. Ressun henkeen, otan tästä kaiken intiin, vaikka tarvisin kuolla. Puolan totuutta silti. Tää koulu vanginnut sydämeni. Niin nopea kaikki nää hyvät vuodet meni. Ajan ressussa mä tuun aina muistamaan. Täältä kun lähden niin valmiina on maailmaan. Elän maketa elämää välillä turhan nöyrää. Ressua parempaa lukiota et voi löytää. Tää ei tuu poistuu täältä koskaan. Ressut on ikuisia.